101. Sohvi ja Tarja. 108 3 Ella ja siis 108 3 Elda ja Kylja. Miniradalla juoksee S-alata 150 harmaa Hyundai Kolman Inga käy sinäkin siirtämässä auto pois. Se on siellä pahasti uskona ja joudutaan muuten sieltä väkivalloisesti siirtämään, että pääsee jatkuun liikkeelle. Tiina Mäkelä ja Kolman Inga käykääpä autojanne siirtämässä. Tällä vauhdissa 180 ja Vitikainen Atiltika niistä Sihlansa. Valmistautuu 181, 182, 183. Mediradalla 121, kääpiösnaukseri Remu ja Seija Olvi. Hyvä pohja 1968, no hätä. 45-77 olisi tämä tavoite. 45-77 tavoiteaika, niinkä pitäisi päästä ja kyllähän täällä tämä koira, sinne pitäisi päästä vaikka vähän kaavellin venäjämatkalla, ei kiirettä. Mutta minun tapa ei kuulu varmistelu, vaan mennään niin, että hormonit soi ja urut laulaa. Nyt tullaan mestaruusmielessä kyllä. Tää on huikeata nyt menoa vielä.